Meinasin sanoa, että tervetuloa kotimaisen pelihuollon pariin, mutta ei, se ei ole tämän ohjelman aloitustitteli lainkaan. Tervetuloa käsikonsolin ystävät pelipoika-ohjelman pariin. Tarkistellaan tänään 3DS:lle vähän. Saako tämä mainio käsikonsoli nyt jo toisen hienon remaken Nintendo 64 -klassikosta? Arvostellaan Star Fox 64 3D. We need your help, Star Fox. Andross has declared war. He's invaded the Lylat system and is trying to take over Corneria. Our army alone can't do the job. Hurry, Star Fox. Let's rock and roll. Pelipoika tulee nyt tänne sadetta pitämään tänne mainioon kallion oivaan, josta on edulliset hinnat, mukava henkilökunta ja niin poispäin. Mutta pelipoika ei millään tavalla sitten tue avaruusaluksella ajamista ja oluen kanssa pelleilyä. Ja älkää tehkö sitä, sillä avaruusalukset ovat kalliita ja niitä pitää varoen käyttää. Pitää olla rakettiinsinööri, että pystyy niiden kanssa lentämään. No niin, ruvetaan sitten kertomaan. Star Fox. Mä en muuten tiedä, että niin kuuluu kirjoittaa yhteen vai erikseen. Mua ärsyttää, kun mä näen sitä niin paljon erikseen kirjoitettuna sitä pelin nimeä, mutta aina näissä kaikissa kansissa se on niin kirjoitettu, että se näyttää, että se kuuluu kirjoittaa yhteen. Mutta ilmeisesti se kuuluu kirjoittaa erikseen, joten tässä on Star Fox 64 3D pelin nimenä. Okei, no mutta Star Fox -pelisarja on, se on vieläkin näitä yksi Nintendon franchiseja, jota pidetään arvossa. Eka peli sai ensi iltansa Super Nintendolla, aivan ihana Super Nintendo. Muistan pelanneeni sitä isoveljen SNESillä. Ja mä olin silleen, että niin vau, wow, että tää on isojen poikien peli. Mä jotenkin yhdistin tämän polygonisen 3D-meiningin Commodore 64:lla nähtyyn Elite-peliin. Ja mä olin silleen, että niin mun ei ehkä pitäisi pelata, koska tää on liian aikuisten peli, että mä oon vielä tällainen pikku nassikka. No. En mä sitä varmaan koskaan pelannutkaan sitten läpi, mutta pidin sitä kyllä. 97 ilmestyi sitten Nintendo 64:lle Star Fox 64, yllättäen nimetty. Se oli tämän Nintendon nerokasta nimeämispolitiikkaa, kun Super Nintendo pelit alkoivat aina Superilla ja 64-pelit, 64 tuli sinne sitten perään. Näistä periaatteessa räjäytti potin ja teki entistä paremmaksi se, mitä Star Fox oli ollut Super Nintendolla. Pelille löytyy faneja vaikka kuinka paljon. Ja varmasti aika moni mielenkiinnolla odottaa, että miten sitä remake sitten toimii. Haluan kuitenkin tehdä pienen tunnustuksen tässä. Mä olen pahoillani, mutta mun suosikki Star Fox-peli on Star Fox Adventures. Star Fox, sanoinko mä? Star Fox Adventures GameCubelle. Joka nyt ei ollenkaan ole Star Fox-peli, vaan se on Dinosaur Island-niminen, vai Dinosaur Planet-niminen peli alun perin, johon on tehty niin sanottu Super Mario 2, ja tehty vaan tutut hahmot päälle. Nyt mä oon ottanut sen kertomisen teille täältä sydämestäni, olen pahoillani. Asiaan, Star Fox 64 3D-tarina. Mä en tykkää koskaan tarinoida liikaa näistä juonista, joten sanotaan vaan, että lailattia uhmaa ilkeä avaruusapina Andross. Ja General Pepper kutsuu Star Fox-tiimin paikalle auttamaan pulassa, tuhoamaan ja ampumaan niin maan perhan asti kaikkea. Eka kysymys heti tuli tästä pelistä, kun mä rupesin pelaamaan sitä, että niin miten huonosti tämä Star Foxin laivojen alus on suunniteltu. Tämä pelihän alkaa sillä, että niin tämä joukko, Sleepy Peppy Falco ja Fox McCloud, joka on maailman naurettavainen sankarin nimi, mutta minkäs teet, juoksee helvetin pitkää käytävää pitkin. Se näkyy se käytävä, ne juoksee siinä sitä kiireesti, niillä on hälytys päällä, ne juoksee kiireesti pitkää käytävää. Ja ne juoksee sitä pitkään. Miten huonosti tämä heidän avaruusalus oikein suunniteltu, että he tekee tällaisen järkyttävän, kun ei vielä hälytys päällä, niin joutuu juoksemaan tällaisen varmaan kilometrin mittaisen käytävän ennen kuin pääsee avaruusaluksiin. Siellä on avaruusinsinöörit mokannut täysin tämän rakennuksen, rakennelman. Miksi tätä kohtausta on korjattu tähän remakeen? Ei, se ärsytti erittäin paljon. Kattokaa itse, se varmaan näkyy tuossa sivuruudussa, kun ne juoksee siinä vieläkin. Star Fox 64 3D on loppupeleissä, sehän on raiteilla etenevä ammuntapeli. Periaatteessa ammut kaikkea, mikä osuus on eteen. Ei ole sillä väliä, jos on oma tiimin jäsen. Totta kai ne vähän kiroilee sulle niin poispäin, mutta mitä väliä sillä on? Sota on tällaista ja sodassa tapahtuu sivullisten uhrien kuolemia ja niin poispäin.
erittäin hauskaa. Meidän paska tuottajakin sen kertoi mulle, että niin sehän tulee mielestäni Galagat ja kaikki nämä muut tällaiset perinteiset niin kuin arcade-avaruusmäihät. Ja se on ihan totta. Se on vaan niin kuin käännetty tämä niin kuin perinteinen Galaga tälle pystyttäen näin ja sitten ammutaan vaan perhanasti. Ja se on helvetin hauskaa. Tämä on ehdottomasti yksi hauskimpia pelejä, mitä mä oon pelannut 3DS:llä. Se tuhoaminen ruokkii jotain kivaa mun sisällä. Mulla ei ole niin nostalgista suhdetta tähän peliin, mutta silti mä tykkään tästä hurjasta. Pelin rakennelma on sellainen, mitä sä usein itse edetä. Periaatteessa tämä päämoodi, tämä mission moodi, sisältää 7 planeettaa, jos sun pitää käydä. Ne voi pelata parilla tavalla eri tavalla läpi. Sä voit saada jokaisesta planeetasta mission complete tai mission accomplished statuksen. Jos sä oot accomplished sen, niin silloin sä oot nämä kaikki objektiivit, mitä siinä voi tehdä, täyttänyt. Ja se on oikeastaan niin kuin parempi juttu sun kannalta. Peli myös niin kuin etenee sitten vähän niin kuin eri tavalla, miten sä itse pelattat peliä. Ja myös lopussa, ymmärtääkseni, on eroja. Itse vaan pelasin kerran läpi, niin en ole ihan varma, että niin, minkälaisia eroja sitten on tähän loppuun mennessä. Eli objektiiveja on pelissä mun mielestä kerää kultaisia renkaita siellä kentällä ja niin poispäin. Taisteluthan tapahtuu pääasiallisesti tosiaan R-Wing avaruusaluksella, joka onkin totta kai niin kuin helpoin ohjattava. Sen lisäksi sä välillä sellaisella maatankilla Landmasterilla huristelet tuota niin pitkin poikin mantuja. Nää levelit, joita on muistaakseni 2 kai kaikkiaan pelattavana tässä, ei ole mun herkkua ollenkaan, ei ole ollenkaan minun makuuni. Ja sit siellä on myös vesiplanetalla on sukellusvene leveli, jota mä en itse päässyt vielä pelaamaan, koska mä oon vaan kerran pelannut tämän läpi tämän pelin tähän arvosteluun. Mä valitsin sellaisen polun, että mä en mennyt vesiplaneetalle siis. Mutta pientä vaihtelua siinä on, mutta pääasia on se, että niin sukkulalla lennetään kohti Venusta ja tartutaan hanuria näppäillään niin pirusti. Lepää rauhassa kikka. Sen lisäksi, että pelin eri idea on erittäin yksinkertainen, ohjaus on myös yksinkertaista. Se tapahtuu totta kai luonnollisesti analogitatilla, ohjataan avaruusalusta. Voi vähän katsoa, että onko XY-akseli, miten näitä on, meneekö ylös, alas vai alas, ylös ja niin poispäin. Napit on helppot, komennot on easy, perusohjelutuksia mennään, B-la ampuu, yläpommia, jarrua, turboa. Näillä mennään eteenpäin. Olkanapeilla, totta kai, saatte tehdä niitä barrel rolleja niin paljon kuin haluat tässä pelissä, ja se onkin erittäin oiva puolustuskeino. Ohjaus siis toimii oikein hyvin. Se, mistä mä en itse tykännyt niin paljon tässä pelissä, tähän on tuupattu mukaan tämä gyroscope-ohjaus, joka käyttää hyväkseen 3DS:n motion control-tunnistusta. Se toimi Zeldassa ihan hyvin silloin, kun tähtäisi ritsoilla ja niin poispäin, mutta että niin, mä en innostunut ollenkaan siitä, että kun mä pelaan avaruuspeliä, että mä ohjaan sitä tällä tavalla. Plus tässä on jälleen kerran tämä, että niin miten sä käytät 3D-ominaisuutta, kun sä heiluttelet laitetta. Tää on muuten ihan maltillinen, vaikka se on hektinen peli, jolloin niin kuin se 3D-ominaisuus pääsee hyvin ominaisuuksiin ja esille, kun sä pelaat ihan normaalisti tämän laitteen kanssa normaali seikkailumuotoa. Pelimuotoja. Totta kai päämuotona on tämä story mode, eli se 7 planeettaa sieltävä missiokiertue, jossa on monia erilaisia planeettoja. Sen lisäksi löytyy score attackia. Se on just niistä, mitä se kuulostaakin. Ja se mikä sitä vähän pettymys, tässähän löytyy myös kimppapeli. Ja mä olin siitä innoissani, kun mä näin nämä trailerit. Mutta että niin pettymys mulle oli se, että niin se on vaan lokaalin 4 pelaajan yhteispeli. Eli tässä on se hieno ominaisuus tässä, että niin, kun tätä pelaa, niin 3DS:n kamera näyttää sulle sun kisaajien, se kamera on toi tuolla, näyttää sun kisaajien naamoja, ilmeitä. Ja mä ajattelin, että se on ollut hauskaa niin olla netissä pelaamassa ja katsoa sen eteläkorjalaisen naamaa, kun mä postaan sen avaruusaluksen Suomen rasistisen peliohjelma. Mutta tämä nyt on valitettava, että on vasti lokaalinen tämä. Ja ei se mun mielestä ole niin hauskaa sitä ajatella, että niissä pelaat 4 kanssa samassa huoneessa ja näet niiden naamat sitten tässä ruudulla aktiivisena tai jonkinnäköisenä, kun sä jahtaisit niitä tuolla kentällä. Tää on pieni pettymys mulle. Pitää varmaan mennä lukittautumaan niin jonnekin omaan huoneesi, jos pelataan yhdessä jossain pienessä piirissä sitten, mutta että niin ikävää. Pelattavaa riittää silti, älkää siitä huolio, koska oikeasti se on
sä joudut moneen kertaan pelaamaan nämä levelit, jos sä haluat täydellisesti pelata tämän pelin läpi. 3D-efekti, kun tää on nyt päivitetty, totta kai on tapahtunut tää hieno hoonaus tässä jälleen, että reunoja on pyöristetty, detaljeja on mukavasti enemmän. Peli näyttää oikein hyvältä. Ja kuten sanoin, peli toimii oikein hyvin ja pelattavuus on kohdillaan. 3D-efekti on mainio, joten kuten mä niinku Dream Trigger-arviostahan mä sanoin just, että niin odottaisin, että niin kun on sellainen niinku shooterista, niin tulisi sitä sellaista syvyyttä oikein kunnolla olisi omiaan. 3D-efekti tässä on hieno, se on maltillinen, se ei ole niin päällekkäyvä kuin monissa muissa peleissä. Se tarjoaa juuri sitä kivaa syvyyttä, mutta se ei ole kuitenkaan mikään liian päälle hyökkäävä. Mä en itse havainnut kertaakaan, että mitään olisi lennellyt ruudusta mun silmiä kohden, kuten parhaimmillaan kävi Lego Star Warsissa, että lasersäteet tuli mua päin ruudulta. Mutta kuitenkin, niin kuin, että niin nätisti päivitetty ja maltillinen 3D, niin homma toimii oikein hyvin. Sanonko mä kaiken vaikeustasosta, mä haluan sen verran mainita. Eli mä itse vasta huomasin tänään, kun mä oltiin ottamassa tuossa toimistolla, ja hitto, mä unohdin tarkistaa sen. Minkäs teet? Näin hyvä arvio ja mä oon. Mutta että niin, kun tää peli tuntuu mun mielestä kauhean helpolla. Niin kuin, että niin, kun mä sain tän pelin itselleni himaan, mä rupesin pelaa sitä, mä olin hupsheijaa, mä olin suoraan niin planeetassa 5 ilman, että mä olin kuollut kertaakaan. Mulla on ilmeisesti mennyt ohi se, että siinä on ne kaksi vaikeustasoa. Siinä on tää 3DS-vaikeustaso, sit siellä on myös tää Nintendo 64-vaikeustaso, joka antaa sen saman haasteen, mitä se oli aikoinaan. Eli tässä on vähän tällaista pientä pehmennystä tehty. Mikä on mielestäni aika mielenkiintoista, että niin ottakaa sitä mielellään vähän haastetta ottaisi enemmän, kun meni siellä vaan sillä luulla, että on helvetin hyvä pelaaja koko pelin läpi. Ihan omien taitojen mukaan pystyy hommaa etenemään sitten. Mutta näin sitten, jos halutaan sitoa tätä nättiin pakettiin taas ja laittaa rusetti päälle. 3DS on saanut jälleen kerran hyvän remake-pelin itselleen. Ei yhtään niinku, ei tää niinku Ocarina of Timea voi voittaa, mutta että niin tää, kuten mä sanoin aiemmin, tää on yksi hauskimpia pelejä, mitä mä oon pelannut 3DS:llä. Ja ehdottomasti pienistä puutteistaan huolimatta, etenkin sen nettipelin puute, niin siitä huolimatta tää on kannattava ostos. Loistavaa avaruusräiskintää. Ja hauskaa on. Suosittelen siis, ja jos kun laitan tää pelipoikaranking tähän nyt sivulle, niin huomaatte, että menee selkeästi paremmalle puoliskolle Star Fox 64 3D. Eli siinä voi itse tehdä sen päätöksen, että mitkä on sit tossa siellä noin 6, 5, 4, 3, 2, 1. Niiden nostamasta kannattaa harkita. Mutta mua ei voi haastaa oikeutta, jos ei pelit miellytä. Eli tää oli Star Fox 64 3D-arvio Nintendo 3DS:lle. Minä silpasen oluen tästä huiviini. Ja sen jälkeen lähden kotiin jatkamaan Star Foxin kanssa seikkailuja pitkin planeettoja. Te voitte palata ensi viikolla meidän pariin. Ja jos ensi viikolla tulisi vaikka se toinen eShop-jakso, joka tulee tällä viikolla, sen jälkeen tuleekin muita jaksoja. Ja niin poispäin. Nyt mä en pysty tekemään sitä kyykkymenoa. Olisi hauska, jos mä menisin piiloon tänne pöydän alle, joten päätän tämän jakson jälleen hauskasti ja sanotaan terveisiä Nokia-missiolle ja sen erotulle papille.